Tuntuuko susta, että et sä äsken nousee tuntumaan pakarasta, vaikka miten yrität? Nyt katsotaan, miten saatais tuntumaan ne siellä. Tää tuntuu nyt vaan etureidessä. Kokeile astua vähän enemmän taaksepäin takajalalla. No tää tuntuu vieläkin kyllä etureidessä. Sitten nojaa enemmän eteenpäin ja hidasta liikettä. No niin, nyt alkaa tuntua vähän paremmin pakarassa. Sitten voit koittaa vielä niin nostaa vähän varpaita ylöspäin ja pelkästään kanta päällä koskettaa sinne lattiaan. Pidät liikkeen hitaana, nojaat eteenpäin ja jalka taakse ja sieltä ylös. Just noin. Näyttää hyvältä. Näyttää siltä, että menee paine tänne. No niin,